tervehdys. Sanotaan, että huhtikuu on kuukausista julmin, mutta ainakin juuri nyt nämä huhtikuun syyssateet ovat hetkeksi tauonneet. Elämme muutenkin kummallisia aikoja. Vladimir Putin näyttää sen lisäksi, että hän on viemässä Suomen NATOon, niin viemässä myöskin kokoomuksen murskavoittoon seuraavissa vaaleissa. Mutta maailman kirjat ovat muutenkin sekaisin. Kukapa olisi uskonut, että kansan rintama hakee Suomelle NATO-jäsenyyttä tai että vihreät kannattavat ydinvoimaa tai että perussuomalaiset toivottavat pakolaiset avosylin vastaan tai että demarit murskaavat julkisen alan lakon. Tästä pakkolaista tuli muuten mieleen, että onko niitä semmoisiakin lakeja, joissa ei ole mitään pakkoa. Sehän on pakkolaki sanana vähän niin kuin juuri syy tai reunaehto. Eivätkö laki, syy ja ehto riitä? Hän puhuu, nimittäin Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenski puhuu tänään Suomen eduskunnalle ja siitä tulikin mieleen pohtia, että pitäisikö meidänkin täällä Suomessa alkaa pikkuhiljaa miettiä, että mistä löytyisi sopiva kansanpalvelija, siis näyttelijä seuraaviin presidentinvaaleihin, jotka odottavat ihan tuota pikaa nurkan takana eduskuntavaalien jälkeen. No Venäjällä taas hän ei elä, siis enää karuinta tässä Suomen syöjäksi tituleeratun Zirinovskin poismenossa on tietysti se, että mieleen juolahtaa ajatus, että olisiko Zirinovski nyt kuitenkin ollut loppujen lopuksi ihan kelpo heppu Venäjän presidenttinä. Ja lopuksi ympäristöasiaa. Vuoden ilmastoteko-palkinto menee tällä kertaa Tampereelle, jossa jääkiekon SM-finaalit on päätetty pelata kokonaan uudella Nokia-areenalla. Näin säästetään saastuttavaa, hölmöä finaalimatkailua ympäri Suomea, kun Ilves ja Tappara hoitavat homman keskenään. Unelma finaalia pukkaa nääs. Life is life.